Huomenta, huomenta. Tuossa meikäläisen lapset alkoi tekemään videoa aamutoimista, niin mä tulin tänne raittiiseen ilmaan juomaan teet. En mä tiedä, tuleeko niistä tupettajia noista nuorista. Mutta ne ei ole vielä sen ikäisiä, että ne vois tupettaa. Tai en mä tiedä, onko siinä jotain ikäraja. Mutta hei, katsokaas nyt. Lunta on satanut viime yönä. Aika paljon. Eilen se illalla rupesi satamaan. Se tarkoittaa sitä, että pitäisi mennä lumitöihin. Kolaamaan tuo piha. Nyt ei kyllä millään jaksas. Mutta ehkä päivemmällä sitten. Mutta mukavan tämmönen niin kuin hiljainen aamu. Joo. Ja vielä on lomaa jäljellä. Vielä on viikko lomaa jäljellä. Noin viikko. Ja jees. Mä laitoin linnulle tonne semmosen ruokintapaikan, johon mä laitoin linnun ruokaa, mutta nyt se on ihan lumenpeitos. Kyllä siinä aamulla harakka kävi. Harakka ja naakka kävivät syömässä. Kai ne tonne, eipä se lumi heitä haitanut, löysivät sieltä ruokaa. Juu. Mutta täällä on joku ehkä aste pakkasta. Ei ole mikään huono keli. Mut nyt täytyy mennä sisälle, kun kyllähän täällä viileä tulee. Juu. Joo. Lumi töissä nyt sitten. Melkein valmista. Tässä menee aina joku tunti, kun tämän pihan kolaa. Ja riippuu lumesta. Nyt on tämmöstä raskasta lunta. Niin siinä menee vähän pitempään ja tarvii vähän enemmän voimaa. Ja sit kun on pakkaslunta, niin se on vähän kevyempää sitten ja sitä on helpompi kolaat. Mut tässä on tää lääniä tässä meidän pihassakin. Katotaas. Tähän on tullut semmoset aika isot tämmöset lumivallit. Ja tässä on niinku etupiha ja sitten on takapiha. Tuossa takapihassa menee joku varttitunti ja tässä sitten menee joku puoli tuntia, kun tän kolaa. Ja tietenkin riippuu siitä, että kuinka tarkasti kolaa. Tuossa täytyy vielä kolata tuo tie siten, että nuo reunat on siistit. Koska ei siitä sitten autolla on hyvä ajaa, jos nuo reunat on tommoset. Että siihen jää lunta. Jees. Mut tämmöstä täällä. Jatketaan tästä. Jees, nyt täytyy lähteä kirjastoon, palauttaa kirjat ja katsotaan, jos sieltä lainaisi jotain kirjoja. Käytiin kirjastossa ja sit käytiin vähän hakea tätä kebabia. Tässä vähän muutama kuva. Kebabrulla ja käytiin tosiaan kirjastossa, niin lainattiin Pleikka 3 pelejä. Mulla on Pleikka 3, niin tytöt lainas sitten pari peliä. Ne pelaa Sonic-peliä nyt. Joo, mut kiitos katsomista. Mua kutsutaan tuolla. Tää kanava Easy Finish ja pistä kanava tilaukseen ja kaikkea juttuja. Okei, no niin. Seuraavaan vlogiin. Moi moi!